Jokainen soittaja soittaa omassa maassaan nauhan ja lähettää sen sitten kansainvälisen raadin arvosteltavaksi. Ja tänä vuonna ne arvosteltiin Englannissa. Ja te äänititte tietysti huippuäänityksellä Yleisradion studioissa. Kyllä. Täällä. Aivan. No mikä se sitten on ero Klingendalin ja tämän nauhakilpailun välillä? Kilpaileeko tässä kaksi kilpailua keskenään vai mikä ero niillä on? No ne on nuorille soittajille kaksi semmoista pääkilpailua. Ja ehkä soittajat niin kuin arvostaa just enemmän tätä Klingendalin kilpailua siinä mielessä, että kun soitetaan nauhalle, niin niitä voidaan korjata ja ottaa useamman kerran ja ei ole semmoisia paineita eikä jännityksiä. Aivan, se on kokonaisvaltaisempi lavaesitys. Missä harmonikan soittoa opiskellaan? Missä sinä esimerkiksi opiskelet sitä? No, minä opiskelen Sibelius Akatemian nuoriso-osastolla Matti Rantasen johdolla. Ja toinen pääkeskus on Jyväskylän konservatori. Aikamoisia mestareita syntyy tälläkin kulttuurin alueella. Ruuspereita, maailmanmestareita tulee harva se vuosi Suomeen. Sinä, ole hyvä ja istu, lupasit soittaa meille Bachin preludi ja fuuga B-dur.
olen nimenomaan soittanut kevyttä musiikkia paljon. Ottaako yleisö vakavasti, kun soitetaan taidemusiikkia harmonikalla? Yleensä ottavat vakavasti sen jälkeen, kun ovat kuulleet sitä soittoa, mutta kyllä harmonikkaan tietysti pitkälti liittyy tällaisia ennakkokäsityksiä juuri tämän soittimen kevyen musiikin luonteen takia. Tässä konsertissa sinulla on tämmöinen idea kuin eripurainen sopusointu, joka on latinaksi concordia discors. Miten se ilmenee? No, perusajatus on mulla ollut sellainen, että nämä konsertin puoliajat muodostaa niin kuin keskenään tällaisen sopusoinnun niin, että tämä ensimmäinen puolisko on tässä konsertissa urkumusiikin transkriptioita ja toinen puoli sitten aikamme musiikkia. Ja näistä niin kuin olen ajatellut, että tämmöinen vahva kontrasti sitten muodostuu. Kuinka teos sitten muuttuu, kun sitä ei soitakaan uruilla, vaan harmonikalla? Tietysti se asettaa ohjelmistolle sellaiset rajat, että täytyy hyvin tarkkaan pohtia, mikä on soveliasta soitettavaa harmonikalla. Että nyt kun urkurilla on kaksi sormiota ja jalkio käytössä ja harmonikan soittajalla ei ole sitä jalkiota, ja usein käy niin, että harmonikan soittajan vasen käsi huolehtii siitä, mitä urkuri tekee jalkiolla, ja nyt sitten oikea käsi yksin jää sitten tekemään ne kahden sormion työt, niin tämä tietysti aiheuttaa juuri rajoituksia niin, että täytyy harkita tarkkaan, mitkä teokset soveltuu ja ovat myös soinnillisesti mahdollisia. Sitten toinen suuri rajoittava tekijä on tietysti palje. Kun uruissa sitä ilmaa riittää loputtomiin, niin harmonikan soittaja joutuu välillä kääntämään paljetta, ja näin on koetettava hakea teokset, joissa ne myös hengittää ne paikat, milloin tuota paljetta käännetään. No, olisiko jotain, mikä muuttuisi ikään kuin paremmaksi, kun soitetaan harmonikalla, jos nämä oli tämmöisiä vaikeuksia, joita kohdataan? No, tietysti urkurit voi tästä olla monta mieltä, mutta tietysti itse harmonikan soittajana niin koen sen rikkautena, että harmonikalla voi tehdä niin kuin dynamiikkaa pienemmissä asioissa kuin uruilla. Uruilla, eli se soitto on tietyllä tapaa myös sitten hengittävämpää, tai ainakin uskon näin. Mikä harmonikassa on kaikkein hauskinta, ihaninta, kiehtovinta? No, kyllä se varmasti se monipuolisuus juuri on. Et se on hyvin, hyvin monipuolinen soitin, se sopii uskomattoman monenlaiseen musiikkiin. Sitten se on teknisiltä ratkaisuiltaan erittäin kiehtova. Siinä voi käyttää valtavaa virtuositeettiä, soittaa laajoja otteita, mitä monella muulla soittimella ei voi. Ja ihan pelkkä äänialakin on jo suurempi kuin konserttiflyygelissä. Että siinä on paljon hyviä kiehtovia ominaisuuksia. No, mikä on sen kirous? Mitä joudut manaamaan soittimen kanssa eniten? No, en tiedä, voiko kirouksesta puhua. Tietysti tällaiset soinnilliset ominaisuudet ehkä on, että harmonikka on hyvin nuori soitin ja soittimet kehittyy jatkuvasti, että ne ehkä on tällaisia teknisiä kirouksia sitten, mitä soittimiin liittyy. Se on myös hyvin pienessä paketissa hyvin paljon tekniikkaa, mekaanisia osia, että tällainen osien kuluminen ja toimintavarmuus ja tällaiset niin joskus tuottaa ongelmia, jos ne nyt kirouksia voi olla. Mitäs tuommoinen hyvä konserttiharmonikka painaa? No, mun soitin painaa siinä 14 kiloa. Et ne vaihtelee, sanotaan, 10-11 kilosta ylöspäin.
Thank you.